Ollaan se valmiina. Joo. Just. Niin se on varmaan osunut siihen. Pistää joku kollainen pelti täältä. Pistetään ja... Kuinka paljon enemmän? Vähän vasemmalle, ihan hiukan vielä. Oi! Itse gol. Paskainen tää vaan. Elikkä tosta meni läpi ja ton reuna se taivutti tosta. Ja ilmeisesti kimpos tosta johonkin avaruuteen. Puhetta oli. Siitä tuli painaa. Nauha. Ota se auki ja siellä on zoomi, kato tää on liikaa. Ei tarvitse. Ei kato tota kuottutakin. Ollaan noin vitun kivi. Toi on sitä meidän nestettä.